ekonomia kohillaan siinä. Toi on jollekin tontulle tehty toi. Pökköä pesä. Jaha, löytyi tämmönen jeturkastin muinaisjäännös täältä. Et sinä siis, Suvi. Oh. Tällainen niin kuin muinaisranta. Aika mieletö kiviröykkiö. Onko aurinkorasvat laitettu, hei? Herra.
No niin, me ollaan täällä nyt sitten täällä Endalin laavulla. Meillä on täällä meidän ihana teltta ja meidän kesäkeittiö. Ja täällä tänään meillä on siis pastaa, mikä tää oli pasta? Carbonara. Ja sen kanssa sitten ihan löydettiin vähän pieniä minikanttarelleja tuolta metsästä. Ja sekä Suvilla on tollaista jotain herkkusia, niin champignon. And some insect repellent is the new fashionable perfume. Yes, you smell so good. This kind of environment is must. It's the best thing to do. Nyt löytyy se paikka. Löytyy ja hyvä paikka. Mennään äkkiä hakee kamat. Meillä on kiire, koska täällä on muitakin. Mutta tuolla on ainakin 3 sellaista ihan luksuspaikkaa. Nyt lähdettiin. Aika mielettömät näkymät täällä. Otan yhden ja sitten enemmän. Kotimatkalla.